No? Miku. Mites sun säädöt? Mitkä säädöt? Elämä. Mä kyllä porukoidenkaan. Ei sen kummempaa. Hei, heitä sun numero. Mennään dokaan huomenna. Älä nyt kelaa liikaa. Mulla on semmonen idea, että mä pitäisin tuhvia. Et sen halua mitään lukiolaista tehdä. Miku! Joo, toi piha on ihan pommin jäljiltä ja sit siinä on joku outo pakettiauto siinä pihassa. Miku, hei. Mikä sai sut pistää meidän kämpän uusiksi? Olohuoneen lattia oli ihan paska. Sä edes tulitte himaa.